ottaako Hermes sitten lopulta ja saakin kiekon keskialueelle. Keupa kuitenkin kääntää, nopea kääntö ja sieltä sitten tulee Grinius, oi, maalin edustalle tarjoilee siinä linjalaa tavoitellen. Tästä ei kuitenkaan maalia kotijoukkue tilanteessa saa, edelleen kuitenkin tilanne jatkuu, Keupa pitää kiekon hyökkäysalueella. Sieltä purkuyritys lähtee, mutta jää yritykseksi, Keupa pitää ja Lehmus kiekon alueella, Grinius lähemmäs kohti maalia, laukoo, mutta Mäkelä torjuu, pudottaa kuitenkin eteensä sieltä. Sieltä kiekko pelataan välimedevesille, mutta Keupa saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella, Grinjuksen kääntö laidan kautta viivaan, Lehmuksen levitys ja sieltä sitten laukaus lähtee, Mäkelä torjuu eteensä linjalla kulmauksesta, pelaa viivaan Lehmus. Keupa saa pidettyä kiekon alueella, hyvä levitys ja sieltä sitten kiekko Grinjuksen lavasta suoraan vastustajan maalivahdin Oleks Mäkelän hanskaan. Siinä oli hanska oikeassa paikassa, tyylikäs torjunta Korjukselta. Keteli kulmauksesta pelaa sinne maalin taakse, se kuitenkin tulee suoraan Hermes-pelaajille. Sitten kiekko saadaan pelattua sinne maalin taakse Jaatiselle. Aatisen tarjoilu, Korjus, levitys, Männikkö, Korjus ei lähde laukomaan. Katsoo syöttöpaikkaa, parikymmentä sekuntia on Keupa ylivoimaa jäljellä, Jaatinen hiipii lähemmäs, lähtee kiertoradalle. Oh, sieltä tulee Männikkö laukaus! Tulokas pelaaja napauttaa kiekon maaliin. Ja Keupa HT siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Männikön laukaus. Topias Männikkö, ja se on ensimmäinen maali Keupa paidassa ja tälle kaudelle. Ja se on myöskin ensimmäinen maali hänelle koko tähän sarjaan, eli mestisuran ensimmäinen maali. Maukseen Grinius, hänetä kiekko otetaan ja siellä on sitten pääsee läpi vierailta siinä. Huhhuh, mikä paikka Mikkolalla, Max Mikkola oli hyökkäys. Sinisellä pääsee Helanderia vastaan, toisen polven kiekkoilija. Ilkka Mikkolan poika Max Mikkola, tulokas pelaaja Mestiksessä. Tälle kaudelle kävi siinä myöskin jo meillä erätauko haastattelussa avauserän jälkeen 16 peliin tosiaan. 12 pistettä jo tämän alkukauden osalta, siinä loistopaikka. Viivan päällä on, eli ei käy keskialueen puolella, eli siinä ja siinä. Ja nimenomaan siinä, eli viivan päällä. Sieltä sitten tullaan Tiihonen lähemmäs kohti maalia ja nyt on vapaa paikka ja sieltä kaitetaan pelitasoihin. Robin Laukkanen poikittaissyötöstä napauttaa tämän ottelun tasoihin 1-1. Robin Laukkanen ja 1-1. Ja katsotaanpa nyt sitten, se on Manni. Kiekko eteenpäin, tulee keskialueelle Tarvainen hyökkäysalueelle, tavoittelee siinä Siekkistä ja sitten pääseekö jälleen läpi Hermes pelaaja. Siinä on nyt kaksi, Keupa Vaadin kanssa on tällä kertaa Erik Kantola. Kantola päädyssä. Maalia sitten kiekko jälleen maali edustalle ja jälleen pääsee tällä kertaa Mäki ja laittaa kiekon maaliin 1-2. Huhhuh, mitä peliä, Keupalla loistopaikka vastakkaisessa päädyssä, sitten pelataan Eetu Mäki läpi. Viskari. Hyökkäysalueelle upea syöttö ja sitten kiekko on maalissa. Sitten kiekko on maalissa, kolmatta kertaa Keupa maalissa tämän illan osalta. Ja Valtteri Karnaranta taitaa olla se mies, joka pistää kiekon maaliin. Katsotaan vielä, Viskari. Ja loistava syöttö Karnaranta maalin edustalle ja ujuttaa kiekon takakulmaan. Viivaan Männikkö. Männikkö poikittain, laukaus lähtee, Mäkelä torjuu eteensä. Jopa ottaa irtokiekon, saa edelleen pidettyä pelin pyörimässä. Ja siitä sitten Ketilä laukaus kohti maalia. Armotonta kamppailua ja siitä sitten purku
ei osu tolppien väliin tämä. Hyvä yritys oli kyllä Julius Janhoselta. Muutama sekunti. Ottelua jäljellä. Sekunnit pelataan pois ja vierasjoukkue Hermes on voittanut tämän kamppailun lukemin 1-3. Toinen erä oli ratkaiseva tässä kamppailussa, 2 maalia vieraille toisessa erässä ja sitten vielä tähän kolmanteen erään Valtteri Karnarannan